paljon aikaista. Nyt teetään se, kun sit mahtu käyttö siihen kaavaliin. Vaikka auttaa, että pidetään, niin katse. Otta vielä, otta. Anke kattaa rautikata täsmälleen samaan paikkaan äsken. Se raiva yrittää me naurattaa vaan siksi, kun... Sitten teiltä nyt me nähdään taas, että tekiköhän paremman kulman. Teikki itse nyt vasta paremman kulman. Ja kulmohjelman voisi keskelle. Ja suoraan. Takan jälkeen vasta kaikki käännää. Älkää taulukko kakkaa. Käännätte vasta lotan kakkojen jälkeen. Ja lotta kulma. Jälkeen. Niki ei varmata. Voitte jatkaa uviukko päässä käyntiä. Seepäät laukkaa vielä. Vie pitkänä. Näin, kuhita vaan ja minä jos et oli siisti. Joo. Hyvin. Seessä jatkuu sit kevyt ravi. Noin. Ja kevyt ravi seen. Ja kevennä. Kevennä. Olisi kevennä. Noi, hyvä. Äkkiä ylös ja ravaa. Onkin tuntuu. Hyvä. Mites ohjaat kattis? Eteenpäin. Aika makea ravi. Siinä on keula ylös ja niin on keula ylös. Hop ja ravaa. Noi. Yeah.